maisemia, ettei ole niin helvetimoinen vauhti, että se on semmonen maisemien niinku katselukerta. Vähän kylmä meinaa kyllä tulla tässä vauhdissa, mutta ihan ok. Mikäs tässä? Viimeinen osuus menossa Junior Adventure Challengeista ja nyt ollaan nousemassa tuonne portaita kohti temppeliä. Semmonen tunnin suunnistusosuus tässä edessä. Aika mahtava scenery. Mennä alas ja rullata. Mutta on ollut ihan mahtava paikka ja mahtava maisemat. Ihan uskomaton fiilis ja hyvä tiimi. Ja se juttu on, että tää on varmasti se kovin juttu mä ikinä on tehty. Mä oon tehnyt Ironmanit ja triathlonit ja mä oon vaan niin onnellinen, että tää on vain 2 päivää, kun enemmän ei ole jakso nyt varmasti. Niitähän mukaan ollaan treenattu. En tiedä. Katsotaan. Mentiin kuin kiinalainen ruoka. Riisi ja kala. Okay. Oh, Okay, Jesus. yeah. Very good. Jesus. Okay. Yeah. Okay. Okay. Yes. Yes.